Joopa joo. Kolmas päivä kesäkuuta ja maanantakkiin päivä. Tämmönen pumppuulaitos on meillä täällä. Vähän pilvinen ja pimmeä keli. Aamulla satoo vettä. Paita on märkä. Ei ole tällä kertaa hiestä märkä, vaan tuota vesisatteesta märkä. Pumpataan vettä tuolta alapellosta yläpeltoon. Tuolla alalla on vähän liikaa vettä, niin sillä on semmonen taipumus, että se valluu täältä ylältä. Pikkusen itkettää tuo penkka, niin se viikossa kuivuu tuo yläkerta. Ja siinä on tuommoinen kurimus. Välillä pumpattava aina takaisin päin. Täällä on semmonen tää multa tyyppi, että se ei taho pitää tää penkka. Ja sitten täällä on noita palaita ihan mahdottomasti. Ne aina porrailoo reikiä tähän penkkaan. Niin penkkaan niin tuota sitten vuotaa vesi tuonne alas. Kävelee joku ukko tuolla lammenrannalla. Liekö kalamiehiä vai mitä? Joku säkki sillä on mukana. Ei oo ku tunnin pari homma tämä. Siitä se vaan vesi pikkuhiljaa lirittelee tuonne. Tuonne kauemmaksi. Täällä päässä ei oo yhtään vettä. Tuolla päässä on vähän enemmän tuo. Ei aina ihan tasaisia on nää. Tasaisia on nää pellot kuitenkaan. Linnut tuli taas ihmettelemään, kun tulo ötökkö ateriata niille. Se rupeaa aurinkokin sieltä tillistelemään pikkusen. Vesi virtaa hyvin, kun nostokorkeus ei ole iso. Niin ei paina täkkiä ja kulkoo kevyesti ja vesi virtaa hyvin. Mennäänpäs tuonne varjon puolelle. Minulla on täällä leiri. Leiri, missä voi istahtaa. Sinne ne männelinnut, missä se vesi pikkuhiljaa saavuttaa tuota pellon takalaita. Siellä on parhaat ötökkäateriat siellä, missä vesi virtailoo pikkuhiljaa, kun ne ötökät nousuu sieltä koloistaan karkuun. Ne tietää kyllä, että missä on veen pumppuuta, niin pumppuuta, niin sinne ne tullu. Joopa joo! Tunti ja vartti siinä meni. Niin kuin näkyy, linnutkin on suurimmalta osalta lähtenä tai istuu tuolla reunalla. Reunalla se on sen merkki, että siellä on vettä sopivasti. Ja putki on kerätty ja me lähdetään tästä pikkuhiljaa hiipimään kotiin päin. Se oli semmonen tunti 10 minuutin tässä, mutta sen verran kerkesin tehdä, että keräsin täältäkin pellolta roskat pois ja niinhän niitä tuli säkki täyteen. Nyt on siistiä täälläkin. Sitten lähetään. Se on tänään käytävä siellä Kamlan kornilla. Tuo eilen mitä ihmettelin, sain sen solomittua vielä, mutta se on niin haprastunut jo tuo naru, että tuota se pitää uusia.
pikkusen nykäisyä, niin se mennöö poikki. Aurinko on sitä, polttanut. No niin, varohan upuu. Täällä on kolmijalasta lähtien keskellä tietä koiria ja kolmijalakoja. Lähdetään käymään siellä Kaamalan koornilla ja saman tien käydään tuossa vaimon virmalla soodalla. Pilvinen päivä ollut melkein. Tuossa aamulla kun oltiin siellä pomppailemassa, niin siinä paistoi vähän aurinko, mutta sit se veti pilveen. Ei siinä mitään, mukavampia tämmöset pilviset päivät on kuin aurinkoiset päivät, ei nouse tuo lämpötila ihan niin korkealle. Siitä myö kurvailla. Siinä näkyy Kaamalan korni. Rautakauppa. Samalla asuu tuossa samassa rakennuksessa. Läpäs tuulo. Täältä löytyy vaikka ja mitään. Siinä olisi naruja. Otetaan tuota siihen. No ei ole hinnankirossa. 85 paattia on tämä. 20 metriä. Tämä on hyvä narua. Tämä kestää aika kauan. Auringossa. Sitä ihan ohkasta narua ei taida olla. Olisin ottanut sitäkin. Sitäkin yhden rulla. Onko tämä vähän ohkaisempaa? Ei se ole, kun se on sammu. Niin kuin se on 10 metriä on vaan tuossa. Otetaan tuommoinen varulta tätäkin penki alle. Minun hanskoja ei. On tuossa, mutta nuo on vähän pienempätä koko. Täytyy kahtoa hanskoja myöhemmin. Otetaan nyt nämä narut vaan ainakin. Mukaan ja matkaan. Tita. En mä. Kap.
ลยนะจ๊ะหมื่นหนึ่งเนาะลงเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะลงครบแล้วค่ะแล้วถ้าเป็นหินครบราคาแล้วsitten ei muuta kuin soodanjuonti. Sitä kun tullaa nestehukkaa tuolla pellolla, niin saa lipittää ihan kunnolla. Siellä ei kyllä vaikka juot kuinka paljon, niin tullaa kyllä nestehukkaa. Hyvin toteutuu nuo meidän sääennusteet, kun tässä on ollut monena päivänä 100% sateen mahdollisuus, itse asiassa aika kauankin jo. Tai ainakin lähellä 100%, eilen taisi olla 80%, mutta sitä ennen oli monta päivää 100%, niin ei satana ja tänään on 0% pitkästä aikaa sateen mahdollisuus, niin nyt jo ripsii vettä. Aamulla sato ihan kunnolla tuolla riisipellolla. Tämähän nyt ei tiedä mitä se tekisi. No niin, ruvetaanpas naruasennushommi. Otettava tuo vanha tuosta pois ensin. Sinne putos jalka. Nämä ei ole oikein hyvät saksit tähän hommaan näköjään. Vaikka muuten on pätevät. On se jo aika tuulijahtana. Eilen nykäsin vähän kovempaa, niin se meni poikki. Sitä ennen se meni jo tuosta keskeltä poikki. Huutaanko myö tänne väliin? No ei tietenkään. Se on peruutettava vähän se. Nyt rupes löyti kirjoittamaan. Tähän ei tarvikaan saksia. Tää aukeaa tää solomu täältä. Jos aukeaa. No ei se tietenkään sitten aukea kun. Siihen on haittava puukko, eihän sitä saa nyljettyä saksilla tuolta välistä. Nyt rupes lähtemään. Tämä saa heittää romukoppaan. On se siinä kyllä kauan kestänä, tää on hyvää narua. Ei muuta kuin ruvetaan asentamaan uutta. 85 patia 20 metriä tätä narua, niin minusta se on ihan kohtuuhinta, eli se on vähän yli 2 €. 20 metriä. Sitten 10 metriä oli 43 patia. Eli tuossa tulee yhden patin verran. Vähän niin kuin tukkualennusta, kun ostaa enemmän.
tullaan aina ostettua vähän reilusti sitten, että jää sitten varastoon, jos... jossakin tarvitoo. Ja sitä yleensä aina tämmösiä juttuja tarvitaan. Nyt ei sattuna olla narua kotona ja silloin sunnuntaina, kun sitä ihmetteli, että pitäisi lähteä käymään Kamlankornilla, niin sehän on sunnuntaipäivänä kiinni. Tämä ei ole alkuperäinen viritys tämmönen näin. Siinä on alkuperäinen viritys semmonen, että siinä on jousi ja sen voi käydä polokasemassa jalalla tuolta keulasta, mutta se on kätevämpi, kun sen saa tuolta niin kuin hytistä laskettua tuo jalan ja nostettua taas ylös. Ei ole tökkimässä sitten joka paikkaan. Joka paikkaan, kun se on tuota niin hyvin kiinni tuolla. Elikkä näin se toimii tästä vaan, kun vettää narusta, niin se nousuu jalka ja löysää, niin se puuttoo. Pitäis vaan saada nyt lenkki tähän oikealle kohdalle. Nyt tulki yllätyskomennus. Piti huomenna olla se tuota lannoitteiden kylvä päivä, mutta se onkin nyt tänne. Ja Mitsun kyyvissä on siellä 450 kiloa lannoitteita, nyt lähdetään viemään ne tuonne pellolle. Hikihän siinä tietenkin tuli tuossa noita säkkiä noustellessa ja just kävin suihkussa ennen kuin lähdin sinne Kamlankornille, nyt on ihan paita märkänä taas. Eihän siinä, joutaahan sitä käymään uudestaankin. Elikkä noin parille kymmenelle raille on 9 säkkiä. 9 säkkiä lannoitteita ja NPK-luku, jos jotakin kiinnostaa, niin se on 30-3-3. Ja siitä näkyy paljonko on. Paljon on mitäkin NPK-lukulaista juttua siinä. Typpihän se on niinku eniten mitä riisille laitetaan. Tarvittaessa sitten muitakin numeroita. Ehkä siinä vaiheessa enemmän sitten, kun on toinen lannoituskerta, kun se rupeaa työntämään jo kohta sitten riisiä, niin sitten pannaan vähän enemmän niitä loppupään numeroita. Yleensä, mutta tämä ensimmäinen lannoitus on enemmän tyyppipitoinen. Voi tietenkin olla toinenkin, se vähän riippuu sitten, sitä täytyy vähän katella, että miten tuo kasvaa. Ja sen mukaan sitten valitaan lannoitteet, että mitä laitetaan. Sieltä tuli hukko hirveätä vauhtia pellolta, että kyllä me keretään tänne ne teidän lannoitteet laittaa, että jos passaa, niin heitä kyijille, että kohta ruvetaan ruikkoomaan. No, mikäpä siinä käy se. Ei tule aamulla niin kova kiire, kun meillä oli semmoinen sopimus, että mä aamulla 6 aikaan vien nuo lannoitteet tuonne. Siellä niitä nyt on riisisäkkiä tuolla pitkin pelto ja Ongi tuli minua tänne auttamaan ja kantamaan ja ajamaan mopolla noita riisisäkkiä kuin noita lannoitesäkkiä. Minä puhun vaan riisisäkkilöistä. Täällä on ihan hyvä tilanne ja
näkyy harmaa haikaroita olevan nukkumassa tuolla pellossa. Ne on ihan liikkumattomia kuin patsaat. Meidän osuus on tehty ja me lähdetään kotiin päin. Joo, läksin tässä vielä sitten ilta-ajelulle, kello on 5:30, niin tänne riisipelloille ja tässä ehkä 3 päivää, niin alkaa olla sitten ihan eri väristä. Nyt on niin hämäriä keliä ollut, että ei varmaan tuo väri niin hirveän hyvin erotu, mutta se on tuommoista hyvinkin keltaista tuo riisi tällä hetkellä. Tarkoittaa, että sillä on puutteita kasvuvoimasta ja tuossa missä syvempiä kohtia on tuommoista, niin siinä se on tuommoista tummanvihreätä, mutta siinä on ollut sitä märäntynyttä kasviainesta tai maatunutta, mitenkä sen pitäisi sanoa, niin se on saanut siitä kasvuvoimaa vähän, mutta tuommoisia keltaisia laikkuja siellä on isojakin alueita, niin nyt on lannoitteet sinne kylvetty ja sen pitäisi auttaa asiaa. Tässä on hyvin vähän vettä tässä ihan laajassa. Tää on vähän niinku tää penkka tästä valunnassa. Pitäisi työntää maata tästäkin kohdalta vähän pois, niin se olisi parempi. Siinä näkyy varmaan muutaman viikon päästä, niin tää laita kasvaa heinää aika paljon, kun ei liikoakaan viiti vettä tuohon laittaa. Tulin keräämään näitä lannotesäkkiä täältä pois. Tuommoinen on lannote. Lannote, mitä sinne laitettiin. Täytyy käydä vielä tulla toisen pellon puolella kahtomassa. Onko siellä? Jää tänne, niin tuuli viskelöö niitä sitten, niitä saat kerätä tuolta keskeltä peltoa. Nyt meinaa kaatua koko mopo. No kyllä se siitä. Lähdetään käymään tuolla toisella pellolla, se on tuossa muutamien satojen metrien päässä. Kyllä sillä pitkäjalalla jossain tuolla pellossa on pesää tuossa lähistöllä, kun se minua härkkii aina kun mä ajelen tässä pellon reunalla, mutta noin justiinsa. Se tekee syöksyjä. Varmaan tässä ihan lähellä. Sieltä se tullaan. Kailoo minua, että menehän nyt ukko omille reviireille. Mukava keli on täällä pellolla nyt, kun on tämmönen pilvinen ja tuuleskello. Täällä ei oo oikein lannoitteen kylvät ollut terävänä, kun ne on kylvänä koko tän tienkin täyteen. Näkyy tuommoista valakosta. Melkein kuin tyröksi palleroita olisi, mutta ne on lannotetta. Nyt mentiin vähän väärään paikkaan. Ruppaa luistamaan. Tuossa on vielä viimeiset säkit, mitkä otetaan kyytiin. Ne on jo vähän lentänä tuonne lepikkoon. Tähän riisipeltoon. Niin, se taitaa olla kuin yksi säkki. Joku on käynyt vaan tuohon kepin varraan. Se on märkä kohta. Kastuu koko seutu. Vähän muutakin muoviroskoa löytyi vielä, vaikka eilen ja tänään noita peltoja siivosin, niin otin tuohon kyytiin vielä roskikseen.
Tää on tälleen iltasella varsinkin mukava hiljainen paikka tämä riisipelto. Ei kuulu kuin sammakoitten kurnutusta, tai ei vielä, mutta vähän kun ilta hämärtää, niin sammakoitten kurnutusta ja linnun laulua. Riisiukot on pääsääntöisesti lähtenä kotiin jo, ja joitakin vesipumppuja tietenkin pyörii aina yö ylikin. Kuuluu päkäytys jostakin kaukaisuudesta. Mutta tämä on mukavinta aikaa täällä. Aamulla sitten taas on porukkata paljon, kun ihmiset tulloo riisihommiin. Tuosta näkyy kanavan penkasta, miten paljon on metrin verran on puonna parissa päivässä pinta, kun ei ole taas juoksutettu tänne vettä. Porukka on pumpannut ja tätä niin kuin tuohon meidän pellolle asti tuota kanavaa, niin sitä on melkein pari kilometriä. Niin siinä on vaan melkoinen määrä vettä männyt riisipeltoihin tälläkin alueella. Mutta on siinä vielä vettä pumpattavaksi siinä pari kolme metriä on varmaan vielä vettä tuossa kanavassa, ja kohta päästävät lisää, kunhan välillä päästävät aina muihinkin kohteisiin. Koettavat olla tasapuolisia, että kaikille riittää samassa suhteessa vettä. Ja nythän sitä riittää kyllä jaettavaksi. Ollut isoja satteita paljon, paitsi ei tietenkään täällä päin, mutta tuolla yläjuoksulla, mistä se vesi tänne virtailoo, niin siellä on ollut. Mennään kotiin ja suihkuhommiin ja ilta toimii. Makaronilaatikkoa tuossa jo söin, kun kävin kotona välillä. Siinä on pariksi kolmeksi päiväksi meikäläiselle apetta, kun vaimo sitä eilen tärräytti. Nyt täytyy pysähtyä, täytyy laittaa kamerat tuota vähäksi aikaa pois, ja me jatketaan näitä videoita huomenna ja ihmetellään, mitä huomenna tapahtuu. Mutta tälle päivään se on moro.